Hello ja tervetuloa tämän kertaisen videon pariin. On taas se aika vuodesta, kun on vuoden viimeisen videoaika. Eli meidän joka vuotinen Q&A! Tässä videossa tilanne on yksinkertainen. Me ollaan kysytty kysymyksiä YouTubessa ja me vastataan niihin kysymyksiin nyt tällä videolla. Ensimmäinen kysymys, puhelimeni on väärin päin, otan sen oikein päin ja vastaan kysymykseen. Valitse toinen, loppuelämä kaljuna, ilman partaa ja viiksiä, vai että et saisi enää ikinä leikata niitä? Ilman tukkaa mä vielä niin kuin voisin elää, mutta oon mä kyllä niin hirveän näköinen ollut armeijassa, kun mulla oli kaikki pois, että pakko vetää sitten se toinen ääripää, että et saisi enää ikinä leikata niitä. On sekin kyllähän karmea vaihtoehto, mutta näin nämä kysymykset toimii, niihin täytyy vastata. Seuraava kysymys, onko sulla lemmikkejä? Mulla on lemmikkejä, Rane-niminen koira, joka on vierailu meidänkin videoilla, ja tästä mahtava jatkokysymys. Voittaisiko Rane Frankin painissa? Ja Frankillä tarkoitetaan tässä nyt sitten taas yleäksi aamun Vikin koiraa. Ne on leikkinut monta kertaa yhdessä, ja mä väitän, että se menisi tuomaripisteisiin, koska ne on leikkinut monta kertaa, mutta Rane koettaa vaan niinku repii Frankkiin jostain huulista, kun Frank istuu siellä silleen. Elikkä se niinku on semmoista yksipuolista painia, joka jäisi niinku tilanteeseen ratkaisematon. Seuraava kysymys. Jos sun on pakko aloittaa harrastaa jotain soitinta ja on vain kolme vaihtoehtoa jäljellä. Kantele, ukulele ja kitara. Mikä näistä soittimista, mitä näistä soittimista soittaisit? 3 vuotta, mitä 7 vuotta ja mitä 13 vuotta? No helposti vaihtaisin vaan tohon järjestykseen, että 3 vuotta ukulelea, 7 vuotta kanteletta ja 13 vuotta kitaraa. Kitara on ilmeinen, mä oon koettanut 1,5 vuotta. Aloittaa sitä, tai siis monta kertaa aloittaa sitä viimeisen 5 vuoden aikana. Enkä mä oikein ikinä pääse siitä kovin pitkälle. Ukulele mua ei kiinnosta oikein yhtään, mutta kantele. Sitä jos soittelis 7 vuotta, niin se olisi kyllä aika semmonen Jos maailmanloppu on tulossa, pelastaisitko itsesi ja 3 ystävää, vai pelastaisit perheesi ja 1 eläimen? Tää on tosi hyvä kysymys. Tätä nyt, niin kun mä mietin eka silleen, että totta kai perhe ja Rane. Mut sit taas toisaalta, että jos ottais 3 ystävää, niin me voitais koettaa vielä niinku kansottaa maailma uudestaan ja aloittaa semmonen Adam ja Eeva tilanne. Perheen kesken se ei onnistu. Ystävien keskenkin se voisi olla. Ei mennä siihen, no mutta näin mä varmaan vastaisin. Mahtavia kysymyksiä tänä vuonna. Jos sais lemmikiksesi lepakon, mikä sen nimeksi tulisi? Hauska tarina lepakoista. Mä oon ollut partiolaisissa ja ne oli muuten nimeltään Vihdin lepakot, koska kaikki muut kunnioitettavat eläimet oli jo otettu. Meidän viirikin oli ihan tosi tyhmä ja ruma. Mutta lepakon nimeksi, sen nimeksi tulisi mies. Jotta sit mulla olisi lepakkomies. MP Kettomansa ja Lukas Leoni biiffi, lisää näitä. Ihan törkeä mielenkiintoista. Oma henkilökohtainen mielipide. Ei, tästä tulee liian pitkä analyysi. Yksinkertaisuudessaan Lukas Leon voitti ehkä niinku biitissä ja kokonaisuudessa. Masal oli ihan törkeä hauskoja läppi ja se, että se teki se yksi one shotina, niin se oli kans tosi siistii. Ootko nää ratsastanut monesti porolla? En ikinä. Hyvä kysymys. Lehmällä kylläkin. Meillä oli silloin meidän lapsuuden maatilalla oli lehmiä myös ja silloin mä olin semmonen 2-vuotias, niin musta on kuva, kun mä oon mustikin selässä. Jos et olisi nykyisessä ammatissa, mitä tekisit? Tää ei olisi mikään läppä, mutta mä varmaan olisin poliisi. Se on monesti semmonen ammatti, mitä mä oon miettinyt. Ja poliiseja ei arvosteta läheskään niin paljon kuin ne ansaitsis arvostusta. Mut se on myös semmonen ammatti, että mä varmaan monesti luulisin olevani paljon niin kuin enemmän semmonen Harry Hool, dekkarimainen poliisi, kun sit todellisuudessa mä kaatasin alaikäisten oluita ja kirjoittaisin parkkisakkoja tuon kadulla. Mut silti poliisiammatti. No niin, nyt joku nopea sarja kysymyksiä. MP kana ja riisi. Aivan liian harvoin teen täydellistä ruokaa. Montako kalapuikkaa liikaa? 18. Sininen vai musta parta, jos pitäisi väriää? Ehdottomasti musta parta ihan mielenkiinnon takia. Mä haluan kirjaimellisesti videolle mukaan. Kirjoittakaa tähän kommentteihin, olisiko kiva katsoa katsojien vierailuja videolla, koska mä tiedän, että moni katsoja haluaisi videolle, mutta katsoisitte sitä, jos täällä olisi katsoja, eikä joku artisti. Aletaan miettiä sitä sitten ensi vuodelle. Yksinkertainen, mutta vaikea kysymys. Tappaisitko sun lemmikin vai parhaan kaverin? Lemmikin, joka on mun paras kaveri. Paradoksaali juttu. Mitä harrastat? Juoksua ja liikuntaa, käyn salilla, Tommi 30, moi soittele. Real Madrid vai Barcelona? Real Madrid on ollut aina, vaikka nykyisin se on aivan shaibaa. Kumpi joutuisi syömään torakoita vai joutuisi syömään tarantelloja? Tarantelloja kai. Mitä tekisit, jos kätesi olivat muuttuneet banaaneiksi seuraavana päivänä? En tiedä, mutta varmaan tummuisin loppuviikosta. Padumts! Olisitko James Bond, mutta kuolisit 45-vuotiaana, vai Suomen presidentti 12 vuotta putkeen ja eläisit yli 80-vuotiaaksi? Mut aina kakat housussa.
No aika helppo, tuo viimeinen lause vähän teki tähän niin sanotusti ratkaisun makua. James Bond, mutta kuolis 45-vuotiaana. Huhhuh, enää 15 vuotta eliaikaa. On tuokin synkkää, jos sen tietäis. Kumman valitsisit, arvo herra? Heti 1 000 000 euroa tilille vai jatkaisitko Yle X:llä hommia? Perustele! Ottaisin rahat ja juoksisin, koska raha on kivaa! Ei mun siis perusteluina. Tässä vaiheessa tiedoksi, nämä videot jatkuu myös ensi vuonna. Yle X:n kanssa tehdään töitä myös 2021, mikä on niinku mulle tosi iloinen ja onnellinen asia. Mä tykkään tästä työstä, mä tykkään siitä, että mä oon niinku jollakin tasolla unelmatyöpaikassani. Mutta koska mä en tuu tekemään tätä työtä loppuelämääni, niin kyllä mä ottaisin 1 000 000 euroa ja en osaisi olla toimeettomana, vaan varmaan tekisin sit jotain muuta työtä. Mutta ensi vuonna jatketaan Yle X:n kanssa, ellei jollain ei oo sitä 1 000 000 euroa. Mikä on sun ikimuistoisin Yle X-projekti? Mitä oot työstänyt urasi aikana? Varmaan bailumaraton olisi ollut 2015, kun me käytiin 3 päivää 40 juhlat nenäpäivän tiimoja. Se oli aika villiä rallia. No moro Tommi, olet hieno ja ahkera työmyyrä. Kiitos Elia, hieno kommentti. Oli tässä kysymyskin. Mennäänpä asiaan. Oletko käynyt lukio vai amiksen ja mitä keskiarvo ylipäätään yläkoulussa ja lukiossa? Mä en ole ikinä opiskellut lukion jälkeen muuta kuin jotain avoimia kursseja ja kansanpistoja, mutta lukion mä olen käynyt. Olin oppilaskunnan puheenjohtaja Vihdin lukiossa ensimmäistä kertaa sekä Etelä-Suomen piirin lukiolaisten liiton lesbislehden toimittaja. Soitakaa. Älkää soitanko. Mun keskiarvo oli lukiossa aika keskivertoa. Siis mä kirjoitin MCCCCB. Onks siellä B? Ei siellä varmaan ole B:tä. CBAI. LEMCBAI. En mä tiedä ehkä. Mulla oli sen keskiarvo, kun mä valmistuin lukiosta. Ja yläasteen mulla oli ihan hyvä joku 8.5 jopa keskiarvo. Mikä on sun iso joululahja toive? Mä en toivonut tänä vuonna joulupukilta mitään muuta kuin sitä, että maailmassa olisi rauha ja asiat hyvin 2021. Ja mä itse toivoin työkalupakkia, koska mä oon 30-vuotias mies ja mulla ei ole ikinä ollut kunnon työkalupakkia. Mulla on vaan semmosia niinku vanhoja irtovasaroita ja ruuvimeisselle pitkin sitä niinku mun eteisen kenkälaatikkoja. Mä toivoin hyvää ruuvari- ja vasarasettiä tän vuoden jouluksi. Joten jos sulla on se tai 1 000 000 euroa, kommaassa tonne alle kommentteihin. Kiitoksia jälleen mahtavista kysymyksistä, kiitoksia tästä vuodesta. Ja hei, kirjoita tohon alle, minkälaisia videoita, ketä artisteja sä haluaisit nähdä meidän kanavalla ensi vuonna. Nyt, ihanaa loppuvuotta, mahtavaa seuraavaa vuotta. Nähdään ja morjens!